Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä. Tervetuloa takaisin seuraamaan Jack 2 Renegades läpipeluuta. Ja jatketaan nytten tätä läpipeluuta. Nyt on lauantai, mä kuvailen tätä monesko päivä nyt on. 20. päivä. Tammikuuta, kun mä kuvan tätä 2018. Ja se kun nyt ei tiedä vuotta, niin ihan pakko olla. Ja oli kertoa, emme saa. Ja saadaan meidän viimeinen aseemme. Our own peacemaker. Now we're rocking. No niin, me saatiin peacemakeri, niinku Sikilläkin on se ase, mikä ampuu niitä sähköpaloja. Katsokaa. Oho, hupsi, väärämpi. Noniin. Nyt lähtee. Vapauttakaa voima. Hei, tekis meille amputtaa vartin, mutta mä haluan vartijoita perääni. Ammutaan tonne vaikka. Piu. Tuolla. Kerätäväs meidän panokset tuosta talteen. No ei, mä en täs muista mitä me viimeksi tehtiin. Pelastettiinko me meidän ystävät vai mitä me tehtiin vai? Taidettiin me tehdä niin, joo. Jos mä oikein muistan. Kerätään vielä ihan loput panokset vielä. No niin. Noin. Sama kanssa kaikki. No niin, siinä näytti tyhjää. Näytti tyhjää. Mihin edes me mentäs sitten? Katsotaas mikä olisi lähimpänä. Tor näyttäisi olevan lähimpänä, että me mennään varmaan sinne. Okei, sinne mennään Tornin luo. Hei, mä otan. Ei! Melkein osuin sinun. Ahaa, väistä liikkeellä. Mutta mä tuun leikkaamaan tän kohan, että nähdään sitten siellä tornin luona. Että siellä sitten nähdään, joo. Ja täällä ollaan, päästiin tornin luo ja eikä tullut yhtään vartijan perään. Alan edistyä jo tässä. Noniin, mikä tehtävä meillä on? What do we have? Noniin, Tor. Mitä tehtävä? Ah, se. Seimos, okei. Ja, Seimos 2. The Baron is still up to his old tricks. The Underground got word that several Crimson Blastbots are zeroing in on the hideout here. They're armored bombs which seek out targets. If any of those blast bots reach this place, we're dead. Ah, what are you worried about, old man? You're almost dead anyway. Well, if you'd taken better care of yourself, I wouldn't be in the state I am now. Take out those blast bots before they reach the hideout, Jack. They have proximity defenses, so do be careful. Good hunting. Tää on niin huvittavaa, kun täällä on kaksi Seimousta. Kaksi Seimousta! Tää on aivan liikaa. The Baron is... Aha, ja mä luulen, että me niinku tehdään jotain sivukeskustelua, mutta tää on ihan sama keskustelua, kun mä samaan kutsken, ei me nyt katsota uudestaan. Ei kiitos, mä jo katsoin sen. Okei, nyt lähtee. Saadaanko me kokeilla meidän peacemakeria? Badaa. Onko nää just niitä potteja, mitä mä luulen? Missä on lähinnä? Where is the... No tuolla on yksi ja tuo, niitä on kolme siis. Mennään ottaa tuo yksi eka. Mikä on tuolla yksi, niin saadaan sitten ne kaksi loppuun. Tehdään niin. Meillä on peacemaker, me pystytään tähän. Mä ajattelin, että mä aloittaisin tuo Unsard 4, kun ne on sanonut, että Jack 2 kaikki videot julkaistu ja saatu tää läpi ja sitten Jack 3. Koska mä oon saanut varmaan The Last of Usista kaikki videot julkaistu, kun tämä video tulee YouTubeen tässä. No niin, nyt lähtee. Haha, siitä sait. Ai. Hei, voisitteko mennä pois vielä? Varo. Au! Jeesus! Menkää muualle! No voi nyt, Jeesus oikeesti! Ei! Mä tapan sut!
I'm killing you! Ei, ei, se on ihan siinä, se on ihan siinä! Mä kuolen kyllä tähän, mä tiedän. Hei, ota kyyti, kyytiin! Ei open fire. Älkää open fire. Joo, mä tiedän, mä kuolen. Mä tiedän, kun mä vähän alkoin tossa sooloilla. Sori siitä. Ei tykkää, please. Happy! Ja piu, piu, piu! Ja en mä tiennyt, että se pystyy räjättää se, jos se kävelee mitä päin. Mä nyt vaan pikkusen tönäisee meitä, mutta okei. Okay. Tässä oot sä sanoo noin paljon damakea. Tai no ei. Mitä? Ei! Niin kun mun piti tehdä tämä. Ei! Tuhoa se nyt! Yes. Ei, älä kuole! Ei. 3 sekuntia. 3 sekuntia. Ja se jät... Se laittaa mut siihen nurkkaan, johon mä en sitä en pääse pois sitten. Kuinka ärsyttävää voi olla oikeesti. Siis miksi mulla on näin huono tuuri? Ja oh no, mulla on kaikki... Tästä loppu kaikki panokset. No, yritetään uudestaan. Pois sieltä... Tää oli kyllä hyvä taktiikka, toimii aika hyvin. Nyt vaan nopeasti tämä pois alta nämä kaikki. Risut ja männynkävyt. Ketreet. Mitä se osuu muu? No nyt oli bullshitti tämä. Ammu! Yes. Get wrecked! Mä otan tosta. Kiitos. Hoidella sit tämä seuraavaksi. Hau! Hoidetaan! Noin! No että! Ihan sama minua kiinnosta. Siis tää on paras taktika, okei. Paras taktika hoitaa nämä. Hei, mä haluun nuo panokset. Kiitos, wow. Hei, hei, ei ampu! Ei ammuta! Reammuta! Väistö liikkeelle. Äkkiä ennen kuin se robotti pääsee! Wow! Hui! Get wrecked! Apu! Hei, väistäkää nyt! Väistäkää! Siellä se menee! Terve vaan! Mitäs kaveri? Vanha kunnon luotettava ase ja mä enää mitään. Menkää muualle, minä tapan tämän nyt! Yes. Mission completed. Hei. Antako näitä tulee? Nyt me hei, meikä häippäs se. Heippa. Hei, ette tapa. Moro. Mä menen nyt Kiran luo, että nähdään siellä sitten. Ja perillä ollaan! Hei! Räjähtäjä pommi! No voi nyt, Jeesus! Menkää muualle, menkää! Ei! Ei saa! Mä oon liian nuori kuolema! Hei! Kira, pelasta mut! Dark eco freak. Where's Kira? Don't worry. I'm keeping a close eye on her. You're the talk of the town, Jack. You give the people hope. How pathetic. I would have enjoyed killing you in prison. But now, it'll be so much more fun to take you on the track in front of the entire city. I can hear the roar of the crowd now as everyone sees their hope die. It's good to have you back, Daddy. Yes, it's nice to be free again. No. Kira loves a winner. Someday she'll be my mechanic. Stay away from her. Errol's the best racer I've ever seen.
He's not what you think. And you're a good judge of character? Ha! Look at you! People say you get angry and change. Besides, the Jack I knew wouldn't be working for a guy like Crew. I need Crew's connections to fight the Baron. Without my... You know what? Do it your way, and I'll do it mine. Just don't come crying to me when the walls fall down. Jack, buddy? Where you going there, pal? Jack? Jack? Attention all drivers. The Class 2 races will begin soon. Now what are we gonna do? You'll have to drive for the team, Daxter. We need this win to qualify for the final championship. How hard can it be? Just hold on tight and point the thingy where I want it to go, right? And then there's the other thingy that makes it go fast. Fast is good. I can do this. I'm ready to race. Okei, päästiin kisaamaan Daxterilla. No niin. Koska Jack ja Kira vähän siinä riitelivät, ja nyt Jack meni jonnekin, ja nyt me pelataan Daxterilla tämä kisa. Mistä tää hyppäs? Where did this jump? Okei, tosta hyppäs. Okei, selvä. Selvä tuli selväksi. Mistä tää boostaa? Okei, ympyrä. Upsi, sorry. Hyvä, Daxterinä pystyt siihen. Minä menen ykköseksi maaliin kuule. Ai. Sorry. Hyvä. Hei, varo nyt hirvetä likasta peliä tämäkin. Oho. Hup. Rip. Oh no. Oh no. Hei. Hei, tuo mennä jo tuolla asti. Jeesus. Okei, tässä ei boostia käytetä. Nyt käytetään! Onneksi tässä on kierroksia. Luulee mukaan voittavansa. Ei onnistu kyllä, kun meikäläinen on puikossa. Daxter tulee. Oranssi salama iskee tulta. Nenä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 n
Oh. Noin. Haha. Kukas se nyt on ykkönen? Oho. Nyt on ainakin boosteja vähän. Okei. Okay. Toiseksi viimeinen kierros, kun tää on. Täydet boostit. Hyvä! Hyvä. Ei mitään, se on jo tossa. Ei, miksi mä laitan boosti? Oh, upsista. No, en feilannu. Joka on se pääasia. Mene! Viimeinen kierros ja meni just niitten välistä. Siis noin käy mulla aina. Aina kun pitää tämmösi ihan kerätä. Ei. Ei! Mä hyppäsin liian aikasi. Äkki. Hyvä, mä sain siitä. Ja nyt boosti! Jos mä nyt feilaan, kun tää on viimeinen kierros, niin... Vähänkö mä rakeetan? Mä pikkasen rakeetan. Wow. Viimeinen kierros! Ei. Nyt on tiukka. It's all or nothing. Yes. Voitto. Hyvä, Dexter. Now there's a handsome winner. You did it, Daxter! You helped us qualify for the big race! Did you ever doubt? I backseat drive for Jack all the time! Hey! When do I get the winner's big kiss? Maybe later, if you're a good boy. Hey there! We showed those Class 2 losers a thing or two, huh? I saw. You drifted a little high in the turns a few times, but you hung in there. I'm proud of you, Dax. Really? Yeah, you did great. No! We did great! Right, partner? No niin, voitettiin pokaali ja me päästään, onko seuraava sitten niinku finaalikisat? Taitaa olla, en ole ihan varma. Mutta meillä on seuraavaksi sitten Kruun tehtävä. Oiskohan tuo viimeinen tehtävä, viimeinen Kruun tehtävä? Voisko ottaa? Kehtasko ottaa? No ehkä mä voisin ottaa tämän, mutta lopetetaan tää jakso tähän ja me menen sitten crewlle. Jatketaan sieltä ensi kerralla. Muistakaa tykätä jos piditte ja painakaa tykkäys. Eikö niin mä sanoin, muistakaa tykätä jos piditte, kommentoikaa.
kommentoikaa, jos oli asia ja kanavat tilaukseen sitten, jos kiinnostaa videot ja pelailut, läpipellut, mitä liian tänne nyt tuleekaan sitten. Mutta joo, meikällä on nyt Demets, kuten aina. Nähdään ensi kerralla, kun mennään Kruun luo. Apua. Ja se on sitten mun puolesta. Moi moi!